Kartitaan taas pitkästä aikaa. On tullut tänne lainaa, ei lainaa vaan Valionrantaa kattelemaan. Täällä on tuo joki vielä. Näyttää olevan jäässä melkein. Tuolla näkyy tuo, vai näkyykö se tähän videolle tuo jään lähtömerkki, niin ei ole vielä lähtenyt. Varmaan vielä viikko pari menee, niin sitten on tuokin sulana. Mutta joo, ekan tähän pahoittelut taas, kun jo videot on tullut vähän aikaa. Ei oo kerennyt tehdä, kun koulukiireitä on ollut ja silloinkin kun on kerennyt, niin on ollut kaikkea muuta ja tästä ei ollut saumaa vaan tehdä, kun kuitenkin niin, kotona kuitenkin asuu vielä vanhempien luona. Ei oo oikein semmosia hetkiä hirveästi, ettei olisi mitään mölinää taustalla. Eikä vitti yölläkään tai illallakaan hirveästi paasata, jos muut on nukkumassa. Katsoo nyt tässä, en lupaa mitään, mutta katsoo tässä, kun mulla kesäloma kuitenkin alkoi. Niin syyskuussa jatkuu koulu taas sitten. Yritän tehdä enemmän videota, mutta katsotaan sitten. Ei mitään ihmeempiä kesäsuunnitelmia ole tässä. Ei ole mitään kesätöitä eikä mitään opiskeluita nyt. No autokoulun meinasin aloittaa tässä jossain vaiheessa, mutta katsoo sitäkin sitten. Joo, täällä on nyt aika lämmin päivä, kun 8-9 astetta lämmin. Tai no lämmin, mutta täällä on ollut semmoista melkein pakkasen puolella nyt pari viimeistä viikkoa. Muutama plusastetta. Tää tuulee jonkun verran, en tiedä kuuluuko tämä ääniraita tässä kovin hyvin. Joo, oon miettinyt, että sitten joskus kun kerkiäis, niin tekis tai alkaisi tekee jotakin let's playtä tai tämmöstä, mutta en tiedä, että kiinnostaako ketään nykyaikana katsoessa, mutta onko se vähän kuullut genrejä. Sitten striimauskin kiinnostaisi, mutta olen joskus tehnyt jotakin testistriimejä. Twitch.tv kattokartia, mutta en tiedä, ne ei varmaan enää ole tallessa ne rekordaukset. Twitchissä poistaa ne itsestä, jos on kuukauden kuluessa. Kesäaika nyt onkaan sitten. Tässäkin on vähän, että pitäisi olla hyvä stabiili netti ja hyvä uppia. Sitten ettei olisi mitään häiriötä siinä lähetyksessä. Sitten vlogauskin kiinnostaisi elementtinä, mutta en tiedä. Mielestäni joskus enemmän miettinyt, että tekisi vaikka viikoittain tai jotenkin. Pitäisi löytää aikaa siihen, en tiedä, tulee taas. Ehkä joskus jossain vaiheessa sitten. Sitten viimeistä kun omilleen muuttaa. Mulla on vielä tätä AMKia tässä 3 vuotta jäljellä. 4 vuotta kestää tuo TVT-insinöörikoulutus. Sitten varmaan viimeistä muutan omilleen, niin sitten olisi ehkä enemmän aikaa tehdä kaikkea videota hommiakin. Tässä on joku vissiin saksalaista joku toisen maailmansodan aikana. Mikä lienee bunkkeri. En tiedä viittikö tuonne mennä. Mitä lienee narkkareita täälläkin piileskelee. Joo, vähän härrön näköinen mesta, en kyllä viitti mennä sen enempää. Tsiikaa. Tuo ylempänäkin on toinen. Tässä olisi siinä veden vallassa. Sinnekään oikein pääse. Joo, mitäs muuta? Ei muuta. Eikä tässä sen. Käsitkää sen enempää. Ei vaan. Tuossa eilen pelattua taas Rising Storm 2 betaa. Vissin, mä julkaisin tämän kuun vai ensi kuun aikana sen koko version sitten, mutta ihan hauskaa teki. Taas oli ollut sen ekasta petasta asti siinä. On se ihan jonkun verran kehittynyt. Toisin tekemistäkin vielä. Mieluummin, että ne kunnolla hioo sen loppuun asti ennen kuin julkaisee ja vajaa naisen. Tossa on pelannut viulla tuota Breath of the Wild ja uutta Zeldaa. Vein kaikki shrineit siitä läpi tässä pari viikkoa sitten. Se on kyllä ihan hyvin maistunut sekin peli. Varmaan vuoden parhaita pelejä tulee olemaan. Joku vetänyt vähän.
miestä väkeämpää. No, tässä on tää toinen matsibunkeri, jonka pitäisi käydä katsomassa. Ja nyt ei hirveästi vettä näin tuolla. Täällä on vähän morjestamassa. Tää roiskeläppää täällä on vedetty piilossa. Käleinen varasto tää on, niin sitten niillä ollut. Silloin elektralla. No joo, ei tässä sen kummempaa. Että ei kurjotta kummempaa, miten sitä sanotaan. Katsotaan nyt mitä se kesälle keksii sitten. Ei muuta kuin se on ensi kertaa. Moro.